Hei, tuota, puhuta nopeasti, mä oon tässä junassa kohta, niin voi katketa. Niin. Mitä on vapaa? Kukissa on vapaa. Mä oon tullut kahta. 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 Mä
Thank you.
Onkin siinä kuitenkin se ryhmä. Eikö eilen? Joo, semmoista. Oli rostaa katri, ja sitten oli se mielenkiin on se, että joo, vaan. Se sanoo vaan, että joo, vielä tulee noin vaan. Ja hirveästi puhuu järjestelmä. Täällä kieli Hyvää päivää, matkustajat, tässä on konduktori ja tämähän oli Intercityjuna 37 Rovaniemelle. Minä aikataulun mukainen saavuusaika 22.45. Ja tänään valitettavasti ollaan vajalla kalustolla, eli meillä on puuttuu tämä vaunus 7, mutta korvaavia paikkoja löytyy sitten vaunusta numero 6. Ravintola vaunus jätsee vaunusta numero 3 ja vaunusta numero 4 löytyy konduktorin työpiste. Kokonaan henkilökunnan posta toivotan kaikille oikein hyvää matkaa.
kenkä. Teoreettisesti jotenkin tarvitaan, että jos on sellaista esimerkkiä sieltä ennen kuin sitä kautta, niin se on suorittaa.
Sama se on monikossakin. Mitä nämä ovat? Sanotaanko muuten ajassa? Voisin jäädä, että
Yeah.
Tai silleen, että se oli pidempään haussa ja se tietyllä lailla.